Aloitapa vaan. Aivan ihanaa, että tulet tänne Ossi Mäntylahden tilaisuuteen. Ja tämä on tukee ihan täällä muitakin ehdokkaita paikalla. Ja kukaan nyt ensimmäiseksi täytyy sanoa, että minä haluaisin kutsua teidät kaikki tuonne Hylsilän mutkaan tänä iltana. Siellä on aivan fantastinen valomeri ja sitten siellä on aivan uskomaton savusauna. Ja nyt kaikki tanssin pyörteisin ristiaskel. Hyppy! Aivan ihanaa! Martti Ahtisaari, terve. Minusta alkanut tuntua siltä, että tuntemattomat ihmiset, ne luulee minua taikinaksi. Minä liikun tuolla kaduilla, ne tulee kyselemään minulta, että saako vaivat. No, silloin aikana, kun Venäjä ja Tarja olivat vielä tasavallan presidentin pari, niin minähän kutsuin sitten syömään tämän pari, mutta siinä kävi sillä tavalla, että meidän Marko söi jääkaappi tyhjäksi 3 kertaa päivän aikana, niin mä jouduin tarjoamaan ruuat hotellin kämpissä. Valitettavasti. Yes, terve vaan kaikille. Mä oon Anni McCoy. Musta on sanottu, että mä oisin jotenkin niin kova jokjätkä. Voi olla, vaikka mä oikein tiedä, mitä se tarkoittaa. Sen mä tiedän, mitä puu tarkoittaa, kun musta on tehty patsaskin puusta. Hei, mä laitoin astronauttipuun lavalle päälle, kun mun manageri sanoi, että mulla on keikka kerran kuussa. Ja mulla on ihan uudet legot. Meillä onkin seuraava keikka Mike Morron kanssa Legolandiassa. Tää oli oikein huikeeta ja mä oon Virtasen Jukka, mä oon tehnyt omia biisejä ja erilaisia sanotuksia ja mun parhaat biisit tähän mennessä on Hanna ja Niilo ja Pepsodentti Pentti, jota Madonnakin on käyttänyt omilla keikoilla ja täytyy sanoa, että on se hienoa, että tämä julkistiilikin tulee sitten taas ruutuun. Et näistä aikaisemmista täytyy sanoa, että Jetro, niin sehän luuli tietävänsä kaikesta kaiken, mutta sitten nykyisellähän me ollaan hyviä kavereita, että me katsotaan kaikki Jokerien matsit Hartwall Arenan sauna-osastolta. No, meillä on Pohjatäti opistolla, meillä on monenlaisia erilaisia projekteja, muun muassa tanssikilpailu, joka nimi on Tanssi tätien kanssa. Sinne otetaan vanhoja tätejä ja tanssivaan peräkaverin poikin kanssa poolla. Mä oon kerta kaikkiaan suivahtunut siihen, kun mulle jatkuvasti tätä niin sanotaan, että joukossa tyhmyys tiivistyy. Musta tuntuu siitä, että on ihan hienoa, että mä olen saanut jatkaa poliittisissa tehtävissä myös tämän tasavallan presidenttiuran jälkeen. Ja Venä on täällä myöskin jossain ja Marja-Liisa haluaa käyttää viimeisen puheenvuoron. Kyllä minä sanoisin, että kerta kaikkiaan minä aivan mahdottomuuksia on mentää, kun Miedon Jussi on syytetty niin dopingista, koska hän ei eläissä ole käyttänyt mitään muuta dopingia kuin Karjalan paistia ja ruisleipää. Mutta Hartsinkaan myöhä kehiteltiin aikoinaan sellainen hiihtotyyli, jonka nimi oli Dementi Hiihto. Siinä oli saavat käytössä, mutta suksiallakaan, että kerta kaikkiaan. Ja oikein hyvää päivänjatkoa vaan kaikille kerta kaikkiaan. Kiitos. Kiitoksia.